No niin, huomenta vaan kaikille ja kello on 8 tosiaan aamulla maanantaina. Mikä sen parempi viikon aloitus kuin alkaa savustamaan kunnon lihaa? Ja näitte, niin idea on savustaa tämmönen 3 kilon porsaan niska. Ja tänään tehdään se tollasessa loimukamadossa, joka mulle lähetettiin. Mä pistän tohon linkin alle, mistä saat tän grillin poistettua, jos haluut. Mä oon käyttänyt sitä nyt jonkun kuukauden päivät. Ja täytyy kyllä sanoa, että hintalaatusuhteeltaan aivan törkeä hyvä peli. Tää ei oo siis maksettu mainos, mulle on lähetetty toi kamado ja kerrottu, että tee sitä video jos haluat ja kerro omaa mielipiteesi rehellisesti. No, tänään käydään vähän läpi sitä grilliä, mutta pääosassa kuitenkin on tää itse porsaan niska, josta tehdään sitten pulletporkkia. Eli nyt mä otin tän jo muutaman tunti sitten tossa 5 aamulla jääkaapista vähän tähän huoneen lämpöön lämpenemään. Eli eilen illalla mä pistin tähän päälle tällaisen rubin. Mä pistän sen reseptin tuohon alas. Tuli erittäin hyvä, vaikka itse aika säkällä heittelin näitä ainesosia, mutta mä yritän pistää suurin piirtein samat määrät, mitä mä pistin tähän. Eli yön yli on ollut maustumassa tää rubi päällä ja nyt sitten pistetään se tonne savuun. Vähän yli 100 astetta. Käytetään hikkoripuuta savustukseen. Annetaan olla 100 asteessa niin kauan, että tämän sisälämpötila on noin 70-75 ja käytetään tämä mittaria siihen, pistetään 2 puikkoa molempiin päihin ja sitten ei muuta kuin wrapataan butcher's paperiin ja annetaan olla vielä jokunen tunti, että saadaan ne lämpötilat nostettua sinne 95 about ja sitten on meidän pullet porkki valmista ja sen takia nämä kannattaa aloittaa aikaisin nämä kokkaukset, koska tämäkin on sen verran kohtalaisen kokoinen pala. Ja kyllä tässä varmaan menee semmonen 7-8 tuntia arvioisin, mutta se jää nähtäväksi. Pidemmittä puheitta, nyt mennään ulos, pistetään loimukamara päälle ja säädetään se siihen lämpötilaan ja sitten päästään alkaa savustaa. Nyt kuitenkin ihan aikana kahvi. Jes, eli nyt kun on kahvi saatu huiviin, niin valmistellaan vielä tää meidän liha ennen kuin lähdetään tonne grillille. Eli otetaan tää täältä pois. Siltä näyttää hyvän näköinen lihanpala. Ja tosiaan tää rubi, niin se oli ihan tällaista hyvän näköistä rubia. Voidaan vielä laittaa molemmille puolille pikkasen lisää sitä. Noin. Ja sitten otetaan nämä meidän mitterit. Ja nyt katsotaan, itse asiassa ei kannata ehkä pistää täältä, koska se ei mene tonne ihan keskelle. Eli mä pistän sen nyt ikään kuin täältä sivuista. Noin. Sitten tää toinen vaikka täältä toiselta puolelta. Noin. Ja nyt ei muuta kuin savustimessa oikeat lämmöt päälle ja sitten kunnon savustusmeiningit alkakoon. Jes, eli hiilet oli lähtenyt hyvin
tulille. Nyt asetetaan nämä savupuut tänne sivuille. Ne alkaa pikkuhiljaa siellä sitten savustaa. Sitten ritillä päälle. Pizzakivi ritilän päälle. Se toimii lämmönjakajana. Ja sitten vielä tämmönen koroteritillä tähän pizzakiven päälle. Sitten tämä meidän lihakyntti täältä. Ja niin kuin näkee, tämä on todella iso köntti. Mutta tämä on 22 tuumainen tämä grilli. Eli tähän kyllä mahtuu isompikin liha. Näitä on siis isompikin versio, vielä 26 tuumainen, mutta kyllä tämä 22 tällaiselle pienelle perheelle riittää. Sitten muuta kuin kansi kiinni ja aletaan tasaan lämpötilaa. No niin, eli nyt mittarin mukaan alkaa olla lämmöt tuolla vähän yli 100. Ja Kamadon oma probe näyttää ihan vähän yli 100 myös, eli hyvässä synkassa. Nyt annetaan lihan vaan savustua niin kauan, että siellä sisälämmöt alkaa huitelee 70-75. Siihen menee useampi tunti. Ja sitten pistetään butcher's paperiin ja ei muuta kuin jatketaan savustusta. Mutta tässä kohtaa meitsillä jatkuu terassin teko. Mä esittelen myöhemmin tätä tulevaa uutta pientä studioa täällä uudessa kämpässä, mutta ei muuta kuin nyt savustellaan. Ai niin, ja semmonen huomio vielä tästä savustuksesta, eli nyt niin kuin näkyy, niin hädintuskin näkyy, että savua tulee. Ja tää on se oikea tapa savustaa. Eli kun savustetaan, niin sä et halua, että siellä on sellaista niin sanottua valkoista savua, koska se tarkoittaa sitä, että se palaa epäpuhtaasti. Se ei tuo mitään hyvää sille ruoalle ja se on sitä paitsi epäterveellistä. Tällä tavalla kun se palaa lähes näkymättömästi, niin tietää, että se savunmaku on hyvä ja se palaa puhtaasti. No niin, semmonen 4 tuntia nyt mennyt ja hyvinkin tasaisena pysynyt toi lämpötila tuossa 110 paikkeilla. Ja eihän tässä alkaa olla aika kuuma täällä ulkonakin, mutta terassi valmistuu hyvää vauhtia samalla. Nyt mä näen, että sisälämpötila alkaa olla 69-70, jotenka ehkä semmonen vartti 20 minsaa ja sit heitään tonne butcher's paperiin ja jatketaan kokkausta. No niin, siinä on meidän lihakimpale ja sisälämmöt näyttää nyt 72-75. Eli nyt on hyvä aika laittaa tonne butcher's paperiin tää loppuajaksi. Eli kääritään tähän paperiin vaan ja sit nostaan ton savustimen lämpötila about 130-135 ja annetaan olla niin kauan, että se lämpötila tulee olemaan kuin 95. Siitä otetaan lepäilee. Näin. Ja sitten vaan takas grilliin. Se on siellä ja nyt tää on hyvä aika lisätä lisää hiiliä tänne Kamadoon, jos semmoselle on tarvetta. Mulla ei ole nyt tarvetta siihen, mutta jos olisi, niin nyt olisi hyvä laittaa lisää. Ei muuta kuin kansi kiinni ja 130 astetta targetiksi. No niin, sisälämpötila näyttää 93. Aletaanpas vähän tökkimään ja katsotaan, että minkälaista koostumusta meillä on siellä. Todella pehmeältä vaikuttaa. Aivan todella helposti menee tänne sisään. Sanoisin, että meidän liha on ihan kohta valmis. Ehkä 15-20 minsaa otetaan ulos. No niin, mittari antaa 93-94 lämpötilaksi, mutta se ei ole todellakaan niin tärkeä kuin se, että miltä toi liha itse asiassa tuntuu tuossa tommosella tikulla tökittäessä. Jotenka nyt se on valmis. Otetaan se tällaiseen vuorattuun astiaan ja annetaan levätä noin 2-3 tuntia. Tää on erittäin tärkeä steppi, jotenka älkää ylikatsoko sitä.
täytyy kyllä sanoa, että tuokset on erinomaisia. No niin, olihan se taas pitkä päivä. En mä yritä väittää edes muuta, mutta 12 tuntia siinä yhteensä vierähti levon ja kaiken kanssa. About 90 tuntia oli savustus, eli pikkasen pidempi mitä odotin, mutta ei se mitään. Se vaatii minkä se vaatii. Savustus ei ole mitään kiireisen miehen hommaa, eikä nälkäisen miehen hommaa, mutta toivottavasti tulokset puhuu puolestaan. Eli ei kai siinä pidemmittä puheitta, otetaan meidän bullet porkki täältä veksi. On kyllä ainakin hyvin juicy jo tää pakettivaihe tässä. Katsotaan miten tää kannattaa ottaa täältä. Todella mehukkaa olosta. Ja vielä todella kuumaa. Tää olisi voinut vieläkin olla kauemmin, mutta kyllä pari tuntia pitäisi riittää siihen, että ne juicit siellä levittyy tasaisesti. Hyvältä näyttää. Riittäin hyvältä näyttää. Tosta nää probit pois. Näin. Ja oh yes. Ja nyt mä haluan näyttää tässä, että mitä se tarkoittaa, kun se on niin sanotusti probe tenderiä se liha. Elikkä ilman minkäännäköistä tavallaan ei, hädin tuskin painan, niin se menee tonne sisään. Oikeesti tenderi lihaa. Ja luulen, että nyt kun me lähdetään avaa tätä, niin täältä tulee sellaista hyvin, hyvin juurikin näin irtoavaa lihaa. Toisistaan irtoavaa lihaa, helposti irtoavaa lihaa. Kattokaa sitä. Ai että. Sanoisin, että näyttää oikein mahtavalle. Hyvä pieni smoke ring löytyy sieltä. Ja ennen kaikkea juicy. Alkaa jo vähän hymyilyttää tää homma. Mä en kyllä malta odottaa siis. Nyt täytyy sanoa, että I'm going in. Mm. Come on. Tää on ihan sikaavaa. Mm. Tässä ne maut on nimenomaan. Tässä pinnassa. Ihan törkeä hyvä. Ja tossa pientä esimerkkiä siitä pienestä smoke ringistä sekä tästä juicinessistä myös. Eli hyvinkin mehukkaan oloinen pala. Ihan naurettava hyvää. Ei tässä malta lopettaa tän syömistä. Mut joo, näitä pulled porkkejahan voi nauttia monella eri tapaa. Nyt mä teen tällaisen todella klassisen hodarimeiningin. Ja joskus se läärätään kastiketta tässä vaiheessa tähän pulled porkkiin. Mutta mä nyt en tehdä tätä varsinkaan tässä kohtaa, koska tää on oikeasti hyvin mehukasta. En näe tarvetta sille ja hyvin maukas myös. Haluan, että tässä on näitä pulled porkin ominaisia makuja enimmäkseen ja savun makua. Ja sitten voi lisätä tietenkin tässä vaiheessa, jos haluaa jotain. Mulla on tästä tämmöstä Sweet Baby Raisin Sweet and Spicy kastiketta, mitä mä nyt heitän sitten tähän. Eli tosta vaan. Noin. Ja ei muuta kuin häntä kohti. Mm. Vähän törkeä hyvää. Huhhuh. Jotenkin aivan päivän selvää, että savustettu pulled pork on aina parempaa kuin kotiuunissa tehty. Tai näin musta ainakin tuntuu, joten mä en ehkä ala tekemään mitään vertailuvideoa siitä, mutta siitä voisi tehdä uudestaan, että testailee pikkasen erilaisia rubeja ja käyttötarkoituksia tälle
pulled porkille. Tää rubi onnistui muuten erittäin hyvin. Tässä on semmoinen mukava pieni tulisuus. Niin kuin omasta mielestä pulled porkissa ehdottomasti pitää ollakin. Ja ei liian makea. Kastikkeella saa sitten makeammaksi, jos haluaa sitä makeutta lisää. Ja tota, erittäin hyvä. Suolaisuus oli ihan spot on. Mut. Tää oli tietenkin paksu pala. Että se suola ei ole ehkä ihan penetroitunut tonne ihan syvimpään kolkkaan tästä lihasta. Mutta erittäin hyvä joka tapauksessa. Tekisin uudelleen. Mut hei, nyt sen verran suolasta tää on, että jano tässä tulee. Mulla on tässä yksi tämmönen bisse, minkä löysin juurikin vähäkästä kaupasta. Niin maistetaan tää Sierra Nevada Hazy Little Thing Session IPA. Ja tota, Sierra Nevada on ihan semmonen ok peruspanimo. Hyvin tunnettu panimo. Onpas jännä väri. Todella tota, laitti. Niin kuin Session IPAt yleensä on. Tommonen. No siisti. Todella hyvä tuoksu. Maku ei oo kyllä... Ei oo ihan paras. Jää vähän vajaaksi monella tapaa, mutta... Ihan mukava tämmönen vähän kevyempi olut. Vähän raskaamman aterian kanssa. Anyway, tähän jakso alkaa olla tässä. Kiitos erittäin paljon, kun katsoit tän jakson. Ja muista tilaa kanava, tykitä sitä likea. Ja harkitse, jos tulisit kanavan jäseneksi. Tänään pistin taas uuden videon tulille, jossa esittelen tota mun terassiprojektia. Mut sinne tulee kaikkea tollaista hömppää. Eipä siinä mitään. Ei muuta kuin seuraavaan jaksoon ja pysykähän terveinä. Adios. Aivan fantastista. Mä oon niin tyytyväinen, kun tää onnistui hyvin. Grilli oli hyvä. Oikeesti kamado hyvä. Käykää tsekkaa. Iso käsi, suositus. Hintalaatusuhde ihan älytön. Ai helvetti. Ihan sikamaista. Ei saa liikaa syödä, mutta tätä on tosi vaikea lopettaa niin kuin tätä syömistä. Vielä yksi hodari ja sit loppuu. Seuraava jakso.